Menossa jo. Pitkä matka edessä, pelkkää matkustusta, sellainen reilu 10 tuntia. Ihanaa. Anteeksi etukäteen kaikilta, jotka on samassa junassa kuin me. Pahoittelemme häiriöitä, joka tulee olemaan aika suuri. Huomenna me ollaan menossa jo. Me ollaan jo huomenna. Mä joudun heräämään jo vielä aamulla meikkaamaan teitä. Mä herään just silleen, että mun tarvii valita kappet niskaan syö lähtö. Me palaamme asiaan myöhemmin, kun ollaan päästy johonkin eteenpäin tästä. Olemme keskellä tietä. Goodbye. Yksinäinen. Tässä on Cosplay Finland. Katso taaksepäin. Tässä näin. Ihanasti. Uudestaan. Meidän pitäisi päästä, kuvaamaan uudestaan tällä porukalla. Milloin on viimeksi kuvattu tällä porukalla? Pelkästään neljällä hengellä varmaan ikuisuus. Niin, ja me ollaan kuvattu kaikkia unfinished. Mun jalka on niin puhuttu. Just semmosia, että niitä ei koskaan julkaistu, koska ne oli niin hirveitä. Anteeksi siitä. Taru oli tosi söpö, kun se nukkui, se näytti ihan pummilta. Pummilta. Toisaalta miltä toiset näyttää. Äkkiä ryökää se takaisin tajuttomaksi. Se on vaaraksi itselleen ja muille. Oh no. Joo. Mitä sä teet? Mä kuvaan. This is what we have to deal with. Joka hemmetin konissa. Ervin! Get them it! Pull yourself together! Okay. Käsi on mukaan. Miks te hyljäätte mut? Nassen musta! Apua! Hajotkaa mikä pois! Mä en rakasta teitä enää! Mun jalka! Se menee! Minä en halua tulla sinne ollenkaan. Ei joudut kuitenkin. Ei, kiitos. Se on väistämätöntä. Iitu irti Tarusta. Se on mun nyt! Taru ei ole onnellinen sinun kanssa kolminaissuhteessa. Minä eroan. Ei raska! Älä erää, minun lapsi! Fuck! Taru! Come here! Oh my god, Taru, mä tein se sun paijan. Se on tuossa lattialla. Oi, mä huonna. Se on tossa. Vieläkin tehdään kosseja tässä niinku huomenna. Tähän on lemmas kuva. Eihän mulla on vielä kesken kossu. Kaikkien kossut on kesken, jos siltä... Mä en sitä kuvasta. Tää on niin ihan. Siellä mennään. Siellä on taistelua. Fight! Hello! Elikkä me ollaan aina yhtä siellä. Täällä ollaan, ihanaa. Täällä ollaan, mitkä sä oot lähellä? Yes! Selvittihengissä. Tilanne on tämä. Jono jatkuu. Ties minne asti. Siis oikeesti tää jono niin kun menee tuolta... Tuolta jostakin kaukaa, tuolta noin, ja se on täällä. Ja me ei olisi pitänyt päästä katsoa meidän rakkaan Markon AMV-kisaa, joten me ollaan ihan kuseessa. Marko on niin vihainen, että se heitti puhelimenkin maahan. Ja sit se puhelimen. Ihan hyvin tämä menee. Ei ole hyvä. Ihan hyvin menee. Oi, vähän lähellä. Kerttu, missä olet? Meissä on paikkoja. Onko sä jonossa? Jos me ei saada deittiinkään, niin sit kyllä oikeesti saa. Mä haluan jonottaa. Koska ne saa paikkoja. Me kuollaan. Voi Arminia, se on niin vihainen sen Obey-pipossa. Ehkä me päästään deittiin. No ehkä. Jos me ihan otetaan ajoissa. Mä oon silti tyytyväinen, mä sain BTS-rannekkeen. Oi. Mäkin oon tyytyväinen, mä sain BTS-paidan. Mä katsoin sun kättä silleen siellä. Muunkin täytyy ostaa kuin BTS. Mä ostan, huomenna ostetaan yhdessä kaikkia vielä. Niin, tee paidan kaikkia. Koska mä en osta tänään varmaan mitään, mä ostan kaiken huomenna. Mäkin ostan huomenna kaiken. Sinne tulit. Mä ostin tänään ja en osta huomenna mitään. Joo, sä teit toisen kautta. Jono liikkuu, saatana. Mun! Oi sun! Oi! Mut se liikkuu. Yes, bitch! Yes! Oh, teppä!
She mine or he? Hei! Sä maiskutat, vaikka sulla ei oo ruokaa. Mulla on ruokaa. Se ei ole hauskaa. Älä jätä ruokaa. Älä jätä ruokaa. Mä et saa! Tuli serpien. Mitä levitä? Minä en saanut otettua vielä. By Levi, all the marks by Levi. Beautiful. Thanks. It is beautiful. Jonoa on vielä. Matka jatkuu. Minä... Mä varmaan joutuu oikeesti kävelemään tuonne kortteleitten päähän. Et saa. On jo. On jo. Mä maistuin sitä jo. Mä maistuin sitä jo. Maistuu. Syöpää tää loppuun. On finally ready lähtemään. Dragon Day 2. Täällä lapsia lisää. Minä tulen Kaisa taas yliin. Silleen koko ajan monta vuotta Janialla on vanhempi kai. Oh god! Tähän meni sitten ikienkin puolesta ihan hyvin nämä meidän. Kun menee jo pituudetkin aika lailla kohdilleen. Hiukset on ihan päivä. Mulla on mikrofoni. Ei kun mä olen vanhempi kuin Maria. Ei ole aina haittaa, mullakin täällä joku random rako, jos mulla olisi edes vähän näkyis kulmakarvat. God damn it. Ainoa mikä ei mene oikein, niin on se, että Ruu mua nuorempi oikeassa elämässä. God damn it. Nyt minunkin kulta on valmis. Siellä kävellään täällä miehet takana suojelemassa heidän perseitään. Selkeän! Voi kai raukkaa, siellä se menee yksin surullisesti. Ja täällä menee toinen kai. Toinen kai. Mutta ei niin yksin eikä niin surullisesti. Söpöjä. Mitä tämän money? Tänään mennään shippimeningillä, vaikka Kaila onkin oikeasti tyttöistä. Mennään samalla luona. Shippimeningillä mennään. Kun Kristall ei ole paikalla, niin Kaisu herää henkiin. Kyllä. Tämä on kuitenkin vain tällaista kossittamista, niin ei se haittaa. Ei, tämä ei ole totta. No niin! Koko Arjen! Jee! Koko Exxon ei ole kuusi! Marja, Exxon kahden vuoden jälkeen. Vittu mitä? Ei. Nyt se pysyy 9. Tää on silleen kiva, että meillä on niinku oikeesti tämmöset niinku kunnon kossukossa, eikä meillä ole oikeastaan niinku paidat vaan. Pekki ei jaksanut pitää enää perukkia. Se otti sen jo pois. Kuvaa, otatko sä videokuvaa? Otan! Aukana. Kaikki näkymään sinne, siellä puuttuu vielä joku. Minkälainen? Olen täällä. Kaikki ovat siellä, hello! Terve! Vilkuttakaa iloisesti kaikki sinne. Mitä sä teet? En mä tiedä. Älä kuvaa mun kaksaria lähellä. Kulmakarvoja on lähellä. Mä pääsin vihdoinkin näyttelemään näitä mun upeita turkkilaisia toukkia. Kyllä. Tätä pitää kossata oikeesti. Varmaan kossatankin uudestaan. Se verta kiva kossi kuitenkin. Mikrofonitsa lähtien on kuule siellä niin. Vähän kaukana kyllä. Eiku vitu lähellä. No mutta kun se kato, sä Mika juttelee pikat sulle. Oh my god! Sit on sota. Hei, missä yksi on taas? Sinä olitkin siinä, mä en vaan nähnyt sua. Mennäänkö me nyt pois vai vieläkö tehdään jotain? Mennään pois, mä en jaksa. Mennään vaan. Joko me lähdetään? No kiitos, että kuvaat näitä se viehättävän yhden tilassa. Voisitko kuvata näitä muitakin? Kuvasin niitä, en ole vaan huomannut sitä. Konidarra on real. Kuolen.
Toru on ihan yhtä pahoissa kärsimyksissä kuin minä. Musta tuntuu, että mä elän jossain toisessa maailmassa. Ei, se on ihan pahoissa. Se on.